Ja taas mennään. Se on uusi video, kaunis kesäpäivä, hellettä riittää ja meikäkin remontti siellä lähestyy loppusuoraan. On siinä kyllä oma pohtiminen ja pähkäily ollut, mutta nyt alkaa pikkasen jo helpottaa sen suhteen. Tietysti oma urakkaansa on tää markkinointi ja brändäys, mikä meillä nyt on tossa päällä. Eli mainoksia ympäri ämpäri tonne sosiaalista mediaa ja sitten ollaan saatu vähän tämmöistä paikallista mainosta, mitä mennään tässä just nyt vähän katsomaan. Ja myöskin on sitten toimitiloille tullut pientä logoseinää ja sitten vielä julkisivuteippausta. Eli hyvällä mallilla nyt sekin on, mutta kyllä tässä meinaa vähän vuorokaudesta loppuu tunnit kesken, koska samaa kun hoitaa remonttia ja mainostusta ja markkinointia ja brändäystä, niin sitten samaan aikaan mä kuitenkin yritän kovasti valmentaa ja ohjata parhaani mukaan. Eli monta rautaa on miehellä tulessa. Niin, ollaan täällä Tammelan stadionilla ja tuossa taustalla pyörii meidän peruskurssimainos. Nyt on avajaistarjous, normihinta 150, nyt 99,90, eli nyt kannattaa tarttua. Lukkopainista koppia ottaa meikäläinen ja nyrkkeilyssä on Nias Ahmadi, 8-kertainen Suomen mestari, erittäin rauhallinen ja kokenut valmentaja, eli olette varmasti hyvissä käsissä. Mene tsekkaa meidän nettisivuilta jujupispala.com, sieltä löytyy lisää tietoja ja ilmoittautuminen on auki. Nyrkkeilyssä Niasin lisäksi löytyy toi Askar Sarsenbajev. Askar on sit niinku viimeisen päälle kokenut valmentaja, eli oliko hänellä sit aikanaan 400 tai yli 400 nyrkkeilyottelua ja valmennuskokemustakin on yli 25 vuotta muistaakseni. Ja Askar on toiminut siis aikaisemmin Nyrkkeilyliiton sekä miesten että naisten että junioreiden vastuuvalmentajana. Eli Askar kun ottaa koppia meidän junioreista ja aamuryhmästä, niin sanotaan näin, että olette kyllä aika hyvissä käsissä siellä. Sen lisäksi meille tulee nyrkkeilyyn, kuntonyrkkeilyyn, eli tähän fitnessnyrkkeilyyn oma valmentajansa ja naisten nyrkkeilyyn myöskin. Kyseessä on Vilma Viitanen. Vilma on tosi reipas valmentaja ja myöskin erittäin kokenut ja menestynyt nyrkkeilijä. Taisi olla hänellä 12 Suomen mestaruutta sekä aikuisissa että myöskin junioreissa löytyy niitä. Ja siellä on myös arvokisasijoituksia, eli sanotaan näin, että vähintäänkin riittävä valmentaja tuohon kuntonyrkkeilyyn kautta naisten omaan ryhmään. Lukkopainissa myös löytyy mun lisäksi junioreihin ja peruskursseihin ja naisten ryhmään oma valmentajansa Taru Laitinen. Taru on erittäin arvostettu ihminen lajipiireissä, on hyvin menestynyt. Ensinnäkin en edes muista kuinka monta kertaa nyt putkeen on voittanut Suomen mestaruuden kautta Suomen avoimet lukkopainissa ja toiminut myöskin lukkopainissa ja juitsussa tuomarina, eli löytyy sitten niinku kokemusta monesta eri perspektiivistä. Taru on semmonen rempsee savolainen ja sanotaan näin, että ei varmasti ole kenellekään mitään pahaa sanottavaa hänestä, eli hyvin iloinen persoona ja todella loistava lisä meidän valmentajan portaaseen. Ollaan täällä salin sydämessä, eli meidän logon eessä. Tare Brush-niminen maalari, varmasti moni tietää ihan Suomen ylivoimasta huippua, niin tuli tän meille tähän tekemään ja jälkikin on sen mukaista. Kattokaa nyt, on se kertakaikkisen hieno. Tänne on ilmestynyt meidän salin edustajalle vähän julkisivuteippausta. Eurobrandi otti näistä koppia ja jälki oli kans tosi hyvää. Täällä näkyy ylhäällä meidän slogani, The New Era of Combat. Sen lisäksi siinä on tietysti meidän logo, JUJU eli Juju. Täältä löytyy hyvin eriteltynä, että kelle kaikille tää meidän sali oikein on. Se on kilpailijat, harrastajat, aloittelijat ja kuntoilijat. Eli jokaiselle jotakin. Sä pystyt täällä treenaamaan omaksi kunnoksi, omaksi iloksi tätä hommaa. Sitten tietysti aloittelijat, eli peruskurssit löytyy täältä. Saat sieltä sen kattavan pohjan tehdä näitä kamppailuhommia. Harrastajat, eli kaikkien ei ole pakko kilpailla. Meillä on kattava harrasteryhmä täällä myöskin. Ja sitten on vielä ne kilpailijat, eli sitten ihan sinne Suomen huipulle sekä nyrkkeilyssä että lukkopainissa on mahdollista täältä ponnistaa. Tässä on meidän pääsisäänkäynti. Sieltä löytyy sitten tietysti paikan nimi, eli Juju Pispala. Vähän logoa taas. QR-koodilla pääset sitten jäsenmyyntiin. Ja niistä jäsenistä lisää tällä puolella. Eli jäsenyyksistä meillä on 2 erilaista jäsenyyttä myynnissä. Löytyy tämä ohjattu jäsenyys, tuossa sille hinta, eli se on jatkuva kuukausilaskutus, samaan tyyliin kuin Netflixit YMS. Ja toi hinta pitää sisällään sitten ohjatut harjoitukset, että myöskin sit salin vapaa käytön sitten ohjattujen ulkopuolella. Ja siellä on myöskin sitten toi erillinen jäsenyys tuohon omatoimijäsenyyteen
hinta hieman halvempi, mutta se ei pidä sisällään sit niitä ohjattuja. Eli meillä on tosiaan tulossa vapaaharjoitteinen sali, eli jokainen, joka tuon jäsenyyden ostaa, niin saa sit oman kulkuoikeuden sinne. Tää on tulossa sit hieman myöhemmässä vaiheessa vasta. Ja tosiaan nämä jäsenyydet ei ole vielä myynnissä, vasta elokuussa. Meillä on nyt noin ennakkojäsenyyskampanja tässä tällä hetkellä käynnissä. Sitten täältä ylhäältä tietysti löytyy, mitä meillä on lajitarjonta. Näinkin yksinkertainen kuin 2 lajia, eli lukkopaini löytyy ja sitten toi nyrkkeily. Ja kelle kaikille? Aikuisille ja sitten tietysti lapsille, eli meillä on kattavat junioriryhmät molemmissa lajeissa täällä myöskin. Eli jos haluat lapsellista, turvallista ja ennen kaikkea kehittävää liikuntaa, niin täältä sitä löytyy. Ja sitten iso erikoisuus, lapsiparkki. Eli arjessa on tietysti haasteita, että mihin sitten lapset laittaa siksi aikaa, kun vanhemmat harjoittelee. Täällä ongelma on ratkaistu, eli meillä on tiettyinä harjoituksina lapsiparkki käytössä, niin meillä ammattitaitoinen tyyppi sitten katsoo heidän perään ja siinä on sitten semmoista pientä puuhaa myöskin heille. Hyvä Turo. Eli niin, jopa siihen kohtaan. Jep. Sitten se vasen jalka lähtee kiertää sieltä koko homman ympäri. Näin. Ja nyt tää oikea huukki siirtyy tänne Joni Reidelle ja venytät sieltä oikein auki sitä. Näin. Ja sit siellä onkin kengännauhat ihan oikeassa paikassa. Paat sieltä, ihan sieltä kärjestä ja tossa teet toi rannekielo, eli noin aktiiviseksi. Sitten kädet, jep, kuulet sitä äänestä. Sitten lähdet miettimään tonne suuntaan. Jep.